No sä kerrät jo alkanutkin, niin mä jatkan sitä saatan paskaa. Eikö se nyt taaskaan jäänyt sinne vitu saiteelle? Ei, konnekta vitu Zeus! Ei! Ja varmana muuten on suu, ei mitään tapaa. No mitus mä sen käytäs. Kuka meni Belle? No, eikö sä osaa auttaa vituhu? Ei juma mitään jätkä. Ei edes auta, istuu vaan siinä. Istu siinä, saatana. Ei jumala kun... Kiitti infosta, et sitten voin pitää sitä midiä. Vittu, istu siinä! Et ei tee mitään, kun kuolet vaan. Planting the bomb.